Ja tämän kerran aiheena olisi funktio. Ja funktio kertoo meille olioiden välisistä riippuvuussuhteista. Ja meillä on tällainen esimerkki tässä, että jos meillä on neliö, jonka sivun pituus on x, niin silloin sen pinta-alaa voidaan ilmaista seuraavalla funktiolla. Iso a suluissa x on yhtä suuri kuin x toiseen. Ja tässä ensin tämä iso a, niin se on sen funktion nimi. Ja sitten me kutsutaan tätä x:ää tyypillisesti joko lähtöarvoksi tai sitten muuttujaksi. Sitten erityisesti tietojenkäsittelytieteessä myös saatetaan käyttää sellaista nimeä kuin syöte tälle x:lle. Ja sitten tämä x toiseen täällä, niin se on sen funktion lauseke. Ja vaikka se yleensä esitetään aina tämän tyyppisessä muodossa, että siellä on nyt vaikka just sitä x:ää, niin millä tavalla tämä niin kun on omassa mielessä, niin se ei ole niinkään ehkä juuri tällaisessa muodossa, vaan pikemminkin tällaisessa. Eli tavallaan niin kuin se ajatus siitä, että mitä meillä ikinä onkaan täällä, se tulee sellaisenaan tänne mahdollisesti suluissa. Koska heti jos me laitetaan sinne vähänkin jotain monimutkaisempaa kuin pelkästään joku yksi kirjain, niin silloin me tarvitaan täällä sulut. Koska me halutaan tämä kokonaisuus, mitä ikinä se onkaan, korottaa toiseen potenssiin. Ja silloin mahdollisesti me tarvitaan sulkeita. Tässä muodossa, missä se yleensä kirjoitetaan aina oppikirjoissa, niin siinä on just niin kuin yksi kirjain ja tyypillisesti just vaikka x. Ja silloinhan tuohon ei tarvitse laittaa sulkuja x:n ympärillä. Mutta heti vaikka jos sinne laitettaisiin joku, ei edes kovin paljon monimutkaisempi, vaikkapa x+1, niin silloin me tarvittaisiin täällä sulkeita. Eli x+1 suluissa toiseen potenssiin. Tämä kokonaisuus täällä, mitä se sitten ikinä onkaan, niin mahdollisesti suluissa korotettuna toiseen potenssiin. Ja sitten funktioita merkitään matikassa usein just kirjaimella f, g tai h. Mutta sitten joissain tietyissä tilanteissa, kuten vaikka tässä, koska nyt se kuvasi nimenomaan pinta-alaa, tällaisen neliön pinta-alaa, niin käytetään iso a-kirjainta, tai sitten toinen sellainen aika vakiintunut, että jos meillä on jonkun kappaleen tilavuus, niin sitten käytetään isoa v-kirjainta. Ja sitten tätä funktiota me voidaan ajatella niin kuin, ikään kuin se olisi eräänlainen kone. Eli jos ajatellaan, että meillä olisi tässä funktiokone f, niin se ajatus siitä, että me syötetään sinne nyt joku lähtöarvo, ja sitten se heittää ulos sen funktion arvon. Eli toi olisi se funktion arvo tai se tulos, mikä tämä funktiokone meille syöttää. Ja periaatteessa tässä on se funktion idea yksinkertaisuudessaan. Eli esimerkiksi tässä tilanteessa, jossa meillä oli tämän neliön pinta-alaa kuvaava funktio, niin jos me syötetään tänne x:n paikalle mikä tahansa luku, joka on siis sen sivun pituus, niin sitten mikä se funktiokoneen syöttämä tulos on, niin se on sen neliön pinta-ala. Ja suosittelen vahvasti ajattelemaan
funktiota just tällaisena koneena. Että me syötetään sinne joku arvo, lähtöarvo, ja sitten me saadaan sieltä joku tulos ulos. Mutta funktioon me ei voida kuitenkaan aina syöttää ihan mitä tahansa arvoja. Voi vaikka ajatella sillä tavalla, että jos me syötetään jotain sellaisia, voisiko sanoa kiellettyjä arvoja tänne, niin kone menee epäkuntoon, menee rikki. Ja periaatteessa meillä on 3 tällaista matemaattista syytä, miksi meidän pitäisi rajoittaa sitä, mitä me laitetaan sinne funktiokoneeseen. Ja ensimmäinen on se, että jos me nähdään siellä funktion lausekkeessa jotain tällaista osamäärää, niin silloin meidän pitää olla hirveän tarkkoja siitä, että mitä ikinä me syötetäänkään sinne, että se ei tuota tänne nimittäjän, eli tänne viivan alle nollaa, koska nollalla ei saa jakaa. Eli pitää varmistua siitä, että ikinä viivan alapuolelle ei tule nollaa. Sitten meillä on toinen tapaus, sellainen, että jos me nähdään siellä funktion lausekkeessa 4 juurta, niin me ei voida ottaa 4 juurta negatiivisesta luvusta. Ja me voidaan ihan katsoa se vaikka laskimella, jos me haluttaisiin, jos kokeilette syöttää laskimeen vaikkapa 4 juuri -5, niin pitäisi tulla erroria. Eli se, mitä me laitetaan 4 juuren alle, sen täytyy olla aina suurempaa tai yhtä suurta kuin 0. Ja sitten meillä on vielä 3. tapaus, ja se on, jos me nähdään siellä funktion lausekkeessa logaritmia. Niin tämä logaritmi, se voidaan eräässä mielessä rinnastaa tähän 4 juureen, niissä on paljon yhtäläisyyksiä. Jos me ei 4 juurta voi tuottaa negatiivisista luvuista, niin logaritmiikaan me ei voida ottaa negatiivisista luvuista, mutta me ei myöskään voida ottaa logaritmia 0. Eli mitä me laitetaan tänne logaritmin sisään, niin sen täytyy olla aidosti suurempaa kuin 0. Ja tähän logaritmiosuuteen me palataan vielä myöhemmillä kerroilla, mutta tässä kohtaa riittää niin kuin muistaa, että tällaiset 3 tapausta, niin silloin pitää olla tarkkana. Ja nämä 3 syytä on sellaisia matemaattisia syitä rajoittaa sitä, mitä me voidaan laittaa sinne funktiokoneeseen. Et jos tulisi tällaisessa tilanteessa vaikka just se, että nimittäjän tulee 0, niin voi ajatella, että funktiokone menee rikki, tai sitten jos 4 juuren alle tulee jotain negatiivista, kone menee rikki, tai sitten jos tänne tulee logaritmi, jota yritetään ottaa negatiivisesta luvusta, niin funktiokone menee rikki. Mutta näiden lisäksi meillä on sitten olemassa sellaisia, voisiko sanoa, käytännön tilanteeseen liittyviä syitä, miksi me joudutaan rajoittamaan sitä, mitä me voidaan laittaa sinne funktioon. Koska jos mietitään vaikka tätä, että tuossahan on x toiseen, niin siinähän ei ole mitään niin kuin näistä tilanteista. Siellä ei ole mitään osamäärää, siellä ei ole 4 juurta, siellä ei ole logaritmia. Ja itse asiassa jos mä näkisinkin vaan, että okei, meillä on joku funktio, jonka lauseke on x toiseen, ilman että mä tietäisin, että mikä se yhteys siinä on, niin mä sanoisin, että sinne voidaan laittaa ihan mitä tahansa lukuja. Mutta sitten just tässä tilanteessa, tämä x toiseen, niin se oli se 4 pinta-alaa kuvaavan funktion lauseke. Ja silloin meidän pitää itse asiassa rajoittua siihen, että tämä x ei saa olla negatiivinen. Koska mitä tarkoittaisi, että 4 sivun pituus olisi vaikka -3 metriä? Tai sitten mikä voisi olla toinen esimerkki, mikä jossain tehtävissä saattaa tulla, että jonkun tuotteen kappalehinta olisi nyt x, niin mitä tarkoittaisi negatiivinen kappalehinta? Eli tavallaan meillä voi olla tällaisia niin kuin käytännön tilanteisiin liittyviä syitä, miksi me halutaan rajoittaa sitä, mitä me voidaan sinne funktiokoneeseen laittaa.
Vaikka on toki totta, että jos me tänne niin kuin nyt laitettaisiin vaikka se -3 tai joku -5, niin me voidaan kyllä korottaa se aina toiseen potenssiin ja siitä saadaan tulos. Mutta sitten just sen takia, koska se oli käytännön tilanteeseen liittyvä funktio, niin sen takia me ei voida laittaa sinne negatiivisia lukuja.